Joo, alkuun onnittelut välierän voitosta. Minkälainen kamppailu oli tää välierä? No, eka erä oli aika tiukka ja oli vaikea saa peliä käyttöön. Tai omaa peliä. Kyllä se tiukan väännön jälkeen tuli. Niin, no, toinen kierrä oli vähän aika rikkonaista peliä kuitenkin. Molemmat teki aika paljon peliä, molemmat puolet. Että ei mitään hirveä palloa tullut missään vaiheessa. Aika peruspeli. Miten teidän pelisyydestä ette vissiin jo isoissa vihoissa oikein pelannut? No ollaan mennyt tässä jonkun aikaa. Virossa. Siellä oli hyviä pelejä. Joo. Muutama tiisa tulkomaketta ollaan käyty. Ja tänään sujuu sitten? No joo, ihan no riittävän hyvin. Huomioon pitäisi vähän paremmin sujuuta, jos minus voi. Joo, miten valmistaudutte huomiseen sitten finaaliin? Pitkä sauna ja ei hyvä työuni. Niin. Hyvä ruoka siinä. Ei tässä enää sen himmempiä kirjoittaa. Me on tehty mitä on tehty. Joo. Lähdetään vaan pelaamaan. Selvä. Onnea huomioon. Kiitos.